No niin, hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Oli tarkoitus eilen laittaa video, mutta kun ei oikein ehtinyt, niin tulepahan nytten. Kuten videon nimi kertoo, niin olisi tarkoitus käydä läpi vuoden 2011 parhaimmat pelit. En tehnyt mitään top-lista, koska näitä on niin vaikea laittaa numeraaliseen järjestykseen, mutta mutta katsotaan nyt vaan mitä itselläni jäi kovin mieleen viime vuodelta. Otetaanko tuosta, että mikä nyt vuodenpäivät on melkein paljon junut täällä minun hyllyssä. Super Mario Galaxy 2 ja nyt sitten joululahjaksi tuli 1. Näin oikein. Mitä tästä nyt sanoisi? Nyt kun ykkösen sai pelattua kakkosen jälkeen, niin kyllä selkeästi huomasi, että kakkonen lisäosana niin kun tekee tehtävänsä. Että kaikki mitä ykkösessä nyt olikin vähän, no ei se nyt paljon vikaakaan nyt ollut, mutta semmoisia pieniä hiomisen kohtia, niin ne kyllä oli hiottu kohdilleen, muun muassa just tämä kenttävalikko. Siinä missä kakkosessa kierretään tuolla Mario-aluksella ja sitten sieltä pääsee sinne kenttävalikko, missä on hetkinen tarvitus. Niin, missä kaikki kentät on niinku valittavissa tai niinku kerralla, niin ykkösessä piti kävellä pitkin sitä isoa alusta ja sitten se oli vähän sikin sokin ne kentät. Et siinä oli oma aikansa, että pääsee edes valihtamaan niitä kenttiä, niin se ei ollut kovin käytännöllisen tuntunen ja mitä muuta. Kyllähän se pelillisesti on, tai sisällöllisesti niin kuin erilaisia. Ei se niin kuin kakkonen suoranaisesti matki on niitä samoja Mario-asuja ja näitä erikoiskykyjä. Tuttuja siinä mielessä, mutta ei se suoranaisesti niin kuin mitenkään niitä kenttiä kopioi, käytä uudestaan, vaan että kyllä kun sitä ykköstäkin pelasi, niin se tuntui, että se on niin kuin vikingimiehen jatkoa kanssa sille kakkoselle, että niin kuin sama tuttu meininki, mutta että niin kuin eri maisemissa ja on bossissa oli ehkä vähän samaa tuntua, oli vähän tuttu kaava ja Galaxy 1 kyllä oli selkeästikin helpompi kuin 2. En tiedä, johtuiko se siitä, että pitkästä aikaa itsekin Mario nyt on pelannut, niin että 2. oli vähän semmoista kankeutta siinä ohjattavuudessa, vaikkakin se selkeästi oli uimiset ja kaikki tämmöiset niin kuin hiottu kakkosenkin paljon paremmin, että siinä ykkösessä oli vielä vähän semmoista niin kuin teknistä on vikaakin, että joku lentäminen. Kakkosessa ei muistaakseni pystynyt lentämäänkään, niin ne oli kyllä aika hirveitä siinä ykkösessä, että se ainakaan äkkiseltä ei hoitunut se homma siinä, mutta no mikäli tästä nyt top-lista nyt olisi tehnyt, niin olisi se kyllä luultavasti kakkosen puoleen kääntynyt. Näistä kahdesta siis. Molemmathan ihan ehdottomasti kuuluu listalle, mutta näistä kahdesta niin 2. vie potiin. Ja katsotaan sitten. Professor Laytonit. Molemmat tuli nyt hankittua samalla kertaa. Oli Toptinin remonttimyynti, mikä nyt olikaan. Niin, mahtava lisäys minun DS-kokoelmaani. Ja jännä, että en ole aiemmin tutustunut näihin. Olin ollut kyllä tietoinen, että on niin kuin tämä sarja, mutta ei ole nyt missään vaiheessa niin kuin tullut kunnon tilaisuutta kokeilla, mutta nyt kun tuli vähän halvemmalla nuo pelitkin, niin sitten ajattelin kerralla ottaa 2 ja aivan mainiota pelejä on ja etenkin se, että kun on Level 5 kehittämä, niin
itselle niinku on tuo Dark Chronicle Pleikka kakkoselle, joka nyt on ehkä parhaimpia pelejä, mitä minulla on, niin se oli kyllä kiva, että musiikki vähän tapailee sitä Dark Chronicle-meininkiä, että sekin oli niinku kotosin tuntusta se musiikki siinä, ja muutenkin käskeiset teemat oli semmoisia, no steampunk, mikä nyt onkaan semmoinen teema siinä, niin se tuntuu kotosella ja oli paljon bussilla ja tietenkin se keskeinen ideahan siinä onkin. Ne oli mukavia, mukavan ärsyttäviä ja sitten tarinan jälkeenkin oli paljon vielä bonuskamaa, jota sitten unlockailla ja niitä en ole vielä kaikkia päässytkään tässä on aikaiseksi vielä ratkottua, mutta sitten oli mahtava tarinaveto, että se ei ollut mikään semmoinen pulmar semmoinen kertaan rykäisy, että niinku, se on niinku tarinavetoisesti niinku, siinä on tosi deep ja hieno tarina molemmissakin. Minulta puuttuu se ensimmäinen leitsonia ja se nyt viimeisinkin, niin ehdottomasti tulen nekin hankkimaan, niin saa nähdä, miten tarina vetää mukanaan sitten niissä. En osaa äkkiseltä nyt keksiä mitään muuta, kuin superlatiiveja tähän, mutta että oliko siinä nyt mitään valittamisen aihetta. Eipä kyllä siinä paljon ärsyttynyt, se oli aika simppeli molemmissa peleissä, että molemmat pysyy samanlaisina siinä, että tarina vaihtuu ja sitten on kuitenkin tuntuu samalta, että se on niinku ihan vaan eri tarinalla koko sama paketti. Ne keskenään ei mitään niinku kauheita eroa ole. Ja en taas tiedä, että mitenkä niihin puuttuviin osiin nähden, mitenkä, onko siinä mitään eroavaisuuksia, mutta enköhän minä tässä joku päivä taas nekin tule hankkimaan, niin saa nähdä sitten. Mutta jos taas näistä kahdesta pitäisi päättää, niin Pandora's Boxissa oli ehkä semmoinen omanlaisen tarina, niin kuin ehkä minun makuun. Se oli oikein koskettava tarina. Ja mitä muuta, 2011, totta kai 3DS. Ja nyt tässä joulun alla just viime videossakin kehuttu, käsitelty kaksikko 3D Land ja Mario Kart 7. En nyt tiedäkään, kun tässä yhteensä enempää läpi, nyt kun nettipeliäkin on vähän kokeilu 7, niin se kyllä se niin kuin oman tasosta porukka oli kiva huomata, että niin kuin siellä kuitenkin sille se pärjäs ja niin oli mukavaa menoa ja sitten ne Spot Pass Challenget tai ne mitkä Ghost Datat onkaan, niin niitä oli kiva ratkoa ja 3D Landista ei sen muuta, että sekin nyt sitten meni läpi siinä tuossa vähän aikaa sitten ja eipä siinä, kyllä se oli helppo. Ja itse asiassa, vaikka kaikki on sanonut 3D Landia helpoimmaksi Marioksi, niin kyllä minä uskaltaisin väittää, että tuo Galaxy 1 oli se kyllä paljon helpompi, että sen minä sain aika lailla samaan tahtiin tai yhtä nopeasti kuin tuon 3D Landin. 3D Landissa ehkä vähän vähemmän pelattavaa ja silleen, että se on nopeampi ehkä, mutta no, kummatkin on helpoimpia ja tota, niin. Itse vaan pitäisin Galaxia vähän helpompana. Mutta niin, tässä nyt on vaikea tehdä ratkaisua silleen, kun nämä on kuitenkin eri genren. On ajopeliä ja sitten on ihan kunnon täys pitkää seikkailua. Niin, täytyy sanoa, että kyllä niin kuin 7 parissa nyt on, Mario Kartin parissa, niin enemmän vietetty aikaa. Ja muutenkin sekin sarja on vähän ehkä lähempänä sydäntä kuin Mariot, vaikka on taas kerran ihan mahtavia peliä kummatkin.
Onko minulla tuolla hyllyssä jotain, mitä minä voin ottaa? No, mennään näille. Eli näköjään vähän Nintendo-voittoinen tämä viime vuosi ollut, tai eihän siinä mitään, mutta sitten. Noin. Varmaan kaikki jo kuuletkin kaiken tarvittavan tästä pelistä, että itselläni tietenkin vielä kesken, mutta ei se estä sanomasta, etteikö se nyt olisi tähänkin mennessä ollut aivan mainio peli. Semmoinen tuntui semmoiselta mukavalta seikkailulta ja sitten just kaikki ötökön metsästykset ja salarit ja sivutehtävät, niin ne aina vetää mukanaan. Sillä just ulkoasullisesti, kun se on nyt silleen niin pirteä ja muutenkin ehkä se maailma siinä semmonen ehkä avara ja sitten se muutenkin eri meininki, niin ihan en Twilight Princessin niin saanut semmoista samanlaista tunnelmaa, kun se nyt vähän tuntui silleen synkältä ja sitä nyt ei silleen niin innolla tullut pelattua. Mutta tämä sitten osasi aina vetää puoleensa ja sille oli mukava palata siihen pirteeseen maailmaan ja hahmotkin on kivoja ja nehän tästä muistaakseni sanoinkin jo jossain videossa, että vai sanoinko ollenkaan, kuitenkin sanonpa nyt. Siinä on jotain pieniä juttuja, mitkä vähän ehkä ärsyttää, että kun aina peli peli kerran aloittaa uudestaan ja sitten tulee jotain itemeitä, niin se pitää aina joka kerta selittää se itemi uudestaan, mikä on mun mielestä ihan tarkoitan, että kun siellä aina jotain, mitä se nyt tulee usein. Kentissä on semmosia itemeitä, mitä käytetään niinku aseiden upgradeaamisessa ja potionitten tekemisessä, niin siellä aika paljon tulee kerättyä aina samat. Just perhoset tai jotain tämmöiset, niin ärsyttää aina se sama teksti siihen tulla ja että se menee sinne valikkoon tai sinne inventoriin se, niin en tiedä, vähän turhaa ja toistavaa. Ja sitten just paristoista että, ja sydämistä, että joka välissä pitää sitten ainakin tehdä selväksi, että se tosiaan on lopussa ne kaiken maailman jutut ja jotenkin ollut hankalaa, että ihmiset puhuu siellä, hahmot puhuu, niin siellä ei tullut niin kuin mitään nimiä niin helposti esille. Kaikilla on niin kuin oma hieno niin kuin tyylitelty semmoinen puhekupla, että niin kuin tunnistaa sitä kautta silleen joo, mutta kun joku nimeltä sanoo, että menee hänen luokseen, niin sitten se on vähän semmoista hakemista siinä, että pitää niiltä muilta kysyä, että missä se hahmo on. Että sanoo, että hän on siellä pellolla. Sitten menee sinne pellolle ja sitten ahaa, no tuo näköjään on sitten vissiin se, että jos siinä puhekuplassa tulisi se nimikin esille, niin sitten se voisi jäisi paremmin mieleen ne henkilöt. Mutta niin, siinä ei sen enempää niin kuin tähän mennessä ollut mitään. Juonesta en osaa sanoa, paljon on pelattavaa, kerättävää ja tekemistä muutenkin. Niin tähän asti mainiota meininkiä mä oon siinä toisessa Trial Gateissa, missä pitää juosta karkuun. Niin siitäpä sitten eteenpäin ja mahdollisesti tuntemuksia myöhemmin. Myöhemmin sitten tästä pelistä. Siinä on jonkun verran. Tässä välissä saattakaa myös, että se Dungeon Keeper, mistä mä oon monestikin jo maininnut, niin sekin luultavasti nyt on viime vuoden niin kuin parhaimmisto. Se ei nyt tähän mulla täällä asunnossa ole, mutta että senkin lisäksi, että se oli aivan mahtava kirpparilöytö, niin erinomainen peli kaiken kaikkiaan. Niin siitä sitten kyllä ehkä myöhemmin, kun pääsen sitäkin sitten läpi pelaamaan. Mutta
Enköhän minä hirveitä virheitä tässä. No anyway. Ehkä vuoden parhaimpia pelejä. Tai no, kaikkihan tässä nyt on niitä parhaimpia, mutta että henkilökohtainen suosikki, niin tässäpä näin. Tätä tuli, no tämähän julkaistiin toissa vuonna jo, niin tota, sain sinne joulun alla, mutta pääsin varsinaisesti niin kunnolla käsiksi, ettei vasta viime keväänä. Sitä tuli kyllä pelattua aika kovallakin kädellä. Se oli hauska, kun Aapen viillä pelattiin läpi ja oli bonuskentät, kaikki temppelit siis suoritettu ja sitten oli kaiken muista mirror modeja ja time attackeja siinä hinkkailtu, niin sitten minä vein sen kotiin ja rupesin pelaamaan omalla viillä ja nyt minulla on vielä se viimeinen temppeli menemättä ja sitten pääsisinkin itsekin siihen bonuskenttään ja paljonko 96%, eli tämä niin jälleenpeluarvo tällä on ihan mainio ja muutenkin Donkey Kong Country ekoja pelejä, mitä mä ikinä rupesin niin pelasin, niin se on mainiota, että he tekevät paluun ja mitä sitten nyt on huhultu, että Retro tekee sitä peliä, mitä kaikki haluaa tekevän, niin sitä nyt on ollut vähän, miten se nyt käsittää sen. Jotkut haluaa Metroid Primit takaisin, jotkut haluaa, minä tiedän, jotain F-Zeroja. Kyllä minä itsekin olisin sillä kannalla, että niin kun Donkey Kong Country olisi ihan mainiota, olisi mainiota jatkaa. Siinähän jäi paljon elukoita, elukkakavereita niin kun näkemättä ja jääkenttiä ei tainnut olla ollenkaan. Niin ne olisi kiva nähdä taas uudestaan. Ja vesikenttä tietenkin ei ollut veden alasta meininkiä ollenkaan. En osaa sitten sanoa muuta. Nimenomaan, koska se on niin tuttua meininkiä ja toimii samalla tavalla ja on samalla niin innovaatiivinen ja kekseliäs ja nerokas ja toimii nimenomaan 2D-pelinä. Siinä ei osata vähän kikkaillaan välillä 3D-llä. Että, ja, mutta siinä on se meininki niin kova, etten kyllä kaipaisikaan sitä 3D-ulotteisuutta siinä mielessä, että menee liian vaikeaksi. Että tuossa on ihan tarpeeksi haastetta. Kyllä tuossakin vaikeimpiakin pelejä on samalla, mitä on pelannut tässä vähän aikaa, niin varsinkin just ne temppelit ja vielä se bonuskenttä, niin siinä oli kyllä tekemistä, mutta jos siihen ei riitä, niin Mirror Moressa saa sitten vetää kentät peilinä ja ottamatta yhtä osumaa, niin se on varsin mielenkiintoista. Oli aika kuiva kausi tuon pleikkarin osalta. No, sillekin tuli hankittua kirpparilta Beautiful Joe 4 eurolla. Kingdom Hearts 2. Sitä Top 10 muuttoa tai remonttialeista 8 eurolla. Niin nekin oikein mainita hankintoja, mutta ne ei pelillisesti ehkä silleen yhtä iskeviä ollut. Kyllä se Kingdom Heartsissakin se kumiship-hommeli on aika addiktoiva ja kivaa semmoista puuhaa, mutta vähän ehkä jätti kylmäksi. Ja Beautiful Joe oli vähän sen verran hankala, että sitä nyt se vähän negatiivisessa mielessä niin jäi mieleen, että ei oikein taho päästä läpi koko homma. Mutta, että saataisiin tämä videokin äkkiä nyt loppuun, niin unohin, tai no en saanut tätä kotosalle, niin kiitos vielä Terolle ja AP:lle ja no oliko se Saali nyt tuossa mukana kanssa, että muista mistä he hankkivat tämän, mutta tämmöisen laukun sitten antavat minulle lahjaksi. Tässä blisterissä se hyvä puoli, että tässä on tämmöiset
mitkä nuo on kahvat. Jotkut tuommoiset koukerot, että saa sitten tuon laukun tuolta vaikka tuohon vitriiniin silloin näkyville ja sitten sieltä otettua, kun tulee käyttöön. Kehtutta kyllä pitää mukana silleen, kun on niin hienoja, että jos menee likaiseksi ja näin, niin kyllä sitä tulee käytettyä. Pitäisi viritellä tuohon takapuolelle semmoset pelipussit, että saa siihen muutama pelin sitten messinkin. Mutta näin, tämmöisillä tuntemuksilla minä viime vuoteen, tai nyt tulevaan vuoteen, innolla odotan tämänkin vuoden pelejä, ja katsokaa vaikka se AP:n monesko luukku se nyt oli, missä me puhellaan sitten tästä tulevasta vuodesta, niin ehkä sitten jonkin muista pelilistaa nyt tulevalle vuodelle, että mitkä on odotetuimmat pelit, mutta tämä oli tässä tältä erää, ja kiitos kun katsoitte, ja nähdään taas.